Thunderbaysta 12 vuotta olen siellä asunut ja sitten aina minä kehottelen kuulijakuntaa aina tekemään jotakin asioita sen takia, että väki pysyy hereillä. Niin pyydän sinua nyt, herättelen molemmalla puolella olevat naapurit, jos ne ovat lähellä, ja kopsata kyynärpäälle ja sanoa, että mennään sitten alttarille yhdessä. Minä aistin jotenkin, että tuolla tästä katsottuna vasemmalla niin istuu KK ja Heidi Korhonen. Ja kun minä sanoin tämän, niin KK ajatteli, että minä en lähde minnekään esille. Osuinko oikein? Missä? Onko KK ja Heidi täällä jossain? Missä te olette? Nouskaapa KK ja Heidi ylös. Pastoripariskunta ovat siellä. Siunausta teille. Joo, ei tämä ollut mikään Herran sana. Tämä johtui vain siitä, että minä näin KK ja Heidin tuossa yhdessä vaiheessa. Niin sillä tavalla. Mulla on Herran sana sydämelleni täällä jaettavaksi. Ja tämä on kuulkaa mahtava sana. Haluatteko kuulla sen? No niin. Jesaja 43, jakeet 16-21. Jesaja 43, jakeesta 16-21. Näin sanoo Herra, joka teki tien mereen ja polun valtaviin vesiin, joka pani liikkeelle vaunut ja hevoset, sotaväen ja väkevät urhot. He makaavat eivätkä enää nouse, he vaipuvat tyhjiin, sammuivat kuin tuli lampun sydämestä. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa? Minä teen tien autiomaahan virrat aavikolle. Minua kunnioittavat metsän eläimet, sakaalit ja strutsit, koska minä johdan vedet autiomaahan, virrat kuivaan maahan, antaakseni kansani minun valittuni juoda. Kansa, jonka olen luonut itseäni varten, on julistava minun ylistystäni. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Niin meidän Jumalamme on uutta luova Jumala. Hän on alati aktiivinen Jumala. Kun hän siellä muinoin loi maailman kaikkeuden sanallansa ja hän sanoi, että tulkoon valkeus ja valkeus tuli. Jumala sanallansa loi uutta. Ja tänä päivänä Jumala haluaa luoda meissäkin uusia asioita. Aina kun me olemme kosketuksissa yliluonnollisen, Raamatun ilmoittaman Jumalan kanssa, aina siellä ihminen uusiutuu ja uudistuu. Halleluja. Aina siellä jotakin vanhaa voi kadota ja uutta tulla sijaan. Aina siellä Herra voi katkaista jotakin entisiä kahleita, asioita, jotka pitävät meitä kiinni tämän maailman alkeisvoimissa. Mutta kun Herra koskettaa, hän luo uutta, antaa uuden voiman, antaa uuden terveyden, antaa uutta ilmestystä hänen rakkaudestaan. Ja mikä on sen parempi kuin tätä vuotta päättää ja uutta vuotta aloittaa, ottaen vastaan uutta elämää Jeesukselta Kristukselta. Halleluja. Tässä Jumalan sana jakeissa 16 ja 17 sanottiin näin, että näin sanoo Herra, joka teki tien mereen ja polun valtaviin vesiin. Tässä muistellaan menneitä ensiksi. Tässä Jumala vuodattaa oman kansansa kohdalle sanoman, missä hän muistuttaa heitä kaikkein suurimmasta pelastusteosta Jumalan kansan kohdalla. Siellä Israel oli Egyptin orjuudessa, Jumala lähettää Mooseksen kansan vapauttajaksi. Ja niin Jumala antaa siellä nuo 10 valtavaa vitsausta ja viimein tulee se päivä, että Jumalan kansa vapautetaan Egyptin orjuudesta. He lähtevät kulkemaan sieltä pois Jumalan ihmeitä tekevän voiman saattelemana. Ja niinpä he tulevat sinne Punaisen meren rantaan. Egyptiläisten sota-armeija verenhimoisena ovat tulossa heitä vastaan tai heidän takansa ja edessä on Punainen meri. Eli oli kysymys varmasta kuolemasta. Epätoivoinen tilanne. Ja nyt Jumala muistuttaa. Minä olen Jumala, joka muinoin vapautin teidät Egyptin orjuudesta. Minä olen Jumala, joka teki tien sinne Punaiseen mereen niin, että te marssitte turvassa suojaan. Ja minä toin teidät omaan kotimaahanne, luvattuun maahanne. Ja nyt Jumala näyttää.
tässä te voitte muistella menneitä Jumalan tekoja. Miksi näin? Miksi on hyvä joskus katsella taaksepäin? Siksi, koska Raamattu sanoo roomalaiskirje 10:17, usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Kun me muistelemme niitä Jumalan suuria tekoja, mitä hän on meille tehnyt, mitä tapahtuu? Usko meidän sydämessämme Jumalan voimaan, Jumalan läsnäoloon, hänen ilmestymiseensä tänään, tässä ja nyt. Me saamme uskon ja ottaa vastaan sen, mitä Jumala on luvannut. Ja nyt tänä iltana, tämän vuoden viimeisissä hetkissä, niin sinä voit tässä hetkessä muistella, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Psalmin kirjoittajahan sanoo, äläkä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Joku teistä, sä voit muistella sen päivän, kun tulit uskoon. Muistat sen, kun Jeesus muutti sinun elämäsi. Syntisi puhdistettiin. Ja sinä koit, joku on ihan kokemalla kokenut sen, että sydän on puhdas, elämä on uusi. Se, mikä on vanha, on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut. Joku teistä voi muistella sen hetken, kun koit valtavan Jumalan hengen kosketuksen. Joku täyttyi kodissa pyhällä hengellä tai kokouksessa pyhällä hengellä. Joku oli jossakin tilaisuudessa ja sai sellaisen tällin Jumalan hengen maailmoista, että sen voimalatauksen voimassa mentiin monta päivää. Tai sitten olet kokenut, kuinka Jumala on sinua joskus käyttänyt. Tiedätkö, miten minä valmistaudun kokouksiin monta kertaa? Minä valmistaudun monesti kokouksiin sillä tapaa, että minä muistelen menneitä. Ihan oikeasti. Minä muistelen niitä tilanteita, missä Jumala on ilmestynyt. Minä muistelen niitä tilanteita, missä olen kokenut pyhän hengen voitelua. Ja minä omassa mielessäni menen niihin hetkiin. Ja tiedätkö, mitä tapahtuu? Vaikka olisin kuinka jumissa, niin kun minä muistelen niitä hetkiä, jolloin Jumalan voima on virrannut kauttani, minun sisimpäni avautuu ottamaan siinä hetkessä, sinä päivänä, Jumalan voimaa ja Jumalan siunausta ja Jumalan voitelua. Ne on niitä hyviä muisteluita. Helluntaipäivä, kun oli tullut, niin ihmiset kuulivat näiden tyyppien puhuvan vierailla kielillä. Ja Raamattu sanoo, he puhuivat Jumalan suuria tekoja. Niilo Närhi tuossa kertoi valtavia ihmetekoja, mitä Jumala on tänä päivänä tekemässä muslimimaailman keskuudessa. Ja kun minä kuuntelin tuolla Elisani vieressä tätä, on muuten ilo huomata, että täällä on Markku ja Mirja Tuppurainen ovat saapuneet tänne Helsingistä asti. Mahtavaa. Nouskaa ylös, vaikka olette niin hienon näköisiä. Annetaan Markulle ja Mirkulle tervetuloa aplodit. Markku ja Mirja toimivat siellä Helsingin lähetysseurakunnan johtavan pastorin tehtävässä ja Herra on heitä käyttänyt väkevästi. No niin, nyt kun rupesin tässä kavereita morjestamaan, niin unohdin, mistä minä olin puhumassa. Niin, Jumalan suuria tekoja. Niin kuin Niilo puhui tuossa äsken näistä muslimimaailman tilanteista, niin oli mahtavaa kuunnella. Olin silmät kiinni ja kuuntelin ja aistin, kuinka uskon henki välittyi noista Niilon sanoista. Uskon henki. Huomaan eri asia muistella menneitä sillä tapaa, että aina ennen oli parempaa. Minä muistan nuorena poikana, meillä seurakunnassa aina puhuttiin Viipurin ajoista. Onko täällä joku sellainen, joka on joskus kuullut tämän termin? Viipurin ajat. Että Viipurissa oli. Oli Viipurin ajat. Tai joku voi muistella jotakin muuta. Että oli silloin väkevää, oli silloin valtavaa ja oli silloin ihmeellistä. Mutta jos tämä muistelu tulee sellaisesta mielentilasta, että kyllä silloin oli, mutta ei enää. Tällaiseen asiaan Herran sana sanoo, älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Mutta jos tämä menneiden muistelu on Jumalan suurien tekojen julistamista, josta syttyy usko meidän sydämeemme, että Herra voi toimia tänäkin päivänä, niin silloin on hyvä muistella menneitä. Silloin on hyvä muistella niitä päiviä, kun tulit uskoon, niitä päiviä, kun paranit, niitä päiviä, kun Herra ilmestyi, niitä päiviä, kun Jumala vastasi rukouksiin, koska usko tulee sydämeesi, että tänäkin päivänä tämä sama Jeesus ilmestyy ja koskettaa ja käyttää. Hallelujaa. Meillä on väkevä Jumala. Meillä on ihmeiden Jumala,
ihmetekojen Jumala, niin kuin me tänä iltana tuossa lauleskelimme ja palvoimme Herraa. Guatemalassa olin joulukuun alussa, Guatemala Cityssä, Villa Lovoksen kaupungin osassa, se on sellaista pahamaineista slummia. Meillä oli 2 iltaa sellaisella koripallokentällä ja yksi ilta oli siellä, alkuilta oli seurakunnassa, pienen Iglesia, mikä sen kirkon nimi oli, se oli tämmöinen Ministerios El Calvario, eli joku Golgatan palvelutyöseurakunta, ehkä jotenkin niin päin se voitaisiin kääntää. En tiedä, tuolla kuuluu joku nauru, niin ehkä siellä oli sisar, joka ymmärsi espanjaa ja ajatteli, että veli Selkomaa tulkkaa päin seiniä. Mutta joka tapauksessa tämän niminen seurakunta siellä oli ja juhlimme seurakunnan, oliko nyt 6-vuotissynttäreitä. Ja nyt siellä on sellainen pieni 250 hengen seurakunta. Nollasta aloittivat työn siellä slummissa ja Herra alkoi pelastamaan sieluja. Ja tälle pienelle seurakunnalle heillä oli valtava sellainen urakka, kun tuo pieni seurakunta järjesti tapahtuman. Eka iltana oli 500-600 ihmistä paikalla, toisena iltana oli sitten jo yli 1000 henkeä paikalla. Ja siellä kun me saimme olla julistamassa sanaa tuolla slummin keskellä, niin oli mahtava huomata, mitä Herra teki. Ja nyt minä muistelen menneitä. Välitän sinulle uskoa Jumalan sanaan ja Jumalan lupauksiin. Ja tiedättekö, se oli mukava kokemus, kun meillä eka iltana oli siellä seurakunnassa se 6-vuotisjuhla, niin tuli rukouspalvelu, ihmisiä oli alttarilla. Kävimme ja rukoilimme ihmisten puolesta, niin sunnuntai-iltana eräs sisar tulee luokseni ja tulkkini Jose Castillon luokse. Ja hän kertoo, että Marko, silloin kun perjantai-iltana rukoilit puolestani, niin huomaa, en minä tiennyt, mitä hänen puolestaan rukoilimme. Hän vaan oli siinä alttarilla muiden kanssa. Rukoilin ja hän sunnuntai-iltana kokouksen jälkeen kertoi kiitosaiheen. Hän sanoi, että joitakin kuukausia sitten niin häneltä leikattiin haima, pancreas. Onko se pancreas haima? Menikö oikein? Selvä. Elikkä haima häneltä leikattiin ja se mentiin tästä niin kuin vatsan peitteitten läpi. Elikkä nämä vatsalihakset jouduttiin avaamaan ja leikkaamaan. Ja hän sanoi, että se leikkausarpi ei parantunut kunnolla. Ja sitten hänellä kävi sellainen juttu, että hänellä tuli tyrä ja suolet pulpahti ulos tästä haavasta. Ja sanoi, että hänellä on ollut monta kuukautta älytön kipu. Ei ole toiminut nämä systeemit kunnolla. Ja kauhea kipu tuossa. Ja suolet oli pulpahtanut pintaan. Hän kertoi, että perjantai-iltana, kun rukoilit puolestani, hän sanoi näin. Siinä samalla nämä suolet imaistiin tänne sisuksiin ja Herra paranti hänen mahansa. Ja nyt oli 2 päivää mennyt ja kipu oli poissa, pakkula oli hävinnyt sinne, missä sen pitää ollakin. Se peite, tai tämä vatsan peite, se oli umpeutunut. Jumala siis teki ihmeen perjantaina ja sunnuntaina hän kertoo kiitosain, että maha on täysin terve. Ja siinä pyysi vielä, että tökkää se, että minä sain jopa tökätä sitä entistä kipeätä kohtaa tuolla tapaa. Aika mahtava juttu, eikö? Herra tekee kaiken kaltaisia mielenkiintoisia asioita. Ja mistä sitä tietää, että sinä olet täällä ja minun piti tämä asia kertoa. Sulla voi olla suolet vaikka kuinka sikin sokin ja sekaisin. Ja Herra voi ihan tässä, kun siellä istut, niin huokaiset vaan, että Herra, näet kuinka suoleni ovat sekaisin. Niin Herra voi koskettaa, ihan oikeasti. Herra voi koskettaa. Ja sitten jos et ole vielä parantunut, niin tule rukouspalveluun ja katsotaan, mitä Herra tekee. Onhan se mielenkiintoista kuule, kun voit aloittaa uuden vuoden vaikka suolet kunnossa. Halleluja. Jeesus voi, Jumala voi. Sitten toinen mielenkiintoinen tilanne oli, joskus aina saan tiedon sanoja silleen fyysisenä tuntemuksena. Ja siinä kun olin siellä Crusade-alueella saarnaamassa, niin yhtä äkkiä justiinsa tuohon kohtaan oikeata reittä. Ihan selvä, semmoinen polttava tunne. Siis oli niin selvä asia, että siinä ei tarvitse yhtään arpoa, että onko vai eikö ole. Saarnaan, tuohon rupeaa tuntumaan. Ja minä vaan sitten sanoin, että no niin, täällä on nyt henkilö, jolla on tuossa kohtaa reittä
vaiva. Sanon, että en tiedä, onko se nahka, lihas vai luu, mutta se on tuossa noin. Katsokaa tänne, tuossa, että parane. Niin siellä heti välittömästi tästä katsottuna vasemmalta sisko rupeaa vilkuttamaan. Huomaa, nuo väliamerikkalaiset on erilaisia kuin suomalaiset. Suomalaiselle saat sanoa 10 kertaa tiedon sanan samasta asiasta. Ja sitten vuoden päästä, kun suomalainen on parantunut, on lääkärin todistukset ja seurakunnan pastorin allekirjoituksella todistus, että tämä on luotettava henkilö, joka on nyt kokenut tämän parantumisen. Sitten suomalainen voi ehkä tulla antamaan kiitosaiheen, että vuosi sitten paranin. Vielä ei ole oireet tulleet takaisin, mutta ehkä olen tullut terveeksi. On hyvä asia tuoda kiitosaihe Jumalalle siitä, mitä Herra on tehnyt. Siinä ei ole mitään pahaa, että jos kokouksessa paranet, koet, että oireet häviää ja tulet ja sanot kiitosaiheen. Ei se ole mikään paha asia, jos vaikka kuukauden perästä tulee samat oireet takaisin. Ei se tarkoita sitä, ettetkö sinä olisi parantunut siinä yhteydessä. Sinä vaan tulla putkahti oireet uudelleen. Joku muuten aina sanoo näin, että jos parantuminen on ollut Herrasta, niin se ei koskaan enää tule takaisin. Kyllä joskus voi tulla. Aivan varmasti. Näin se vaan on. Sitten tilaisuuden lopussa siellä Guatemalassa tuli kanssa yksi nainen antamaan kiitosaiheen. Ja hän oli edellisenä iltana kruseidikokouksessa. Oltiin rukoiltu. Sori, se oli väärä kertomus. Nainen tuli ja sanoi, että rukoilkaa puolesta. Niin hän sanoi näin, että hänellä on oikea puoli vatsasta, semmoinen oikein polttava kipu ja koko oikea jalka. Minä otin häneltä selvää, että onko kysymys tästä issias, eikö se ole suomea? Onko kysymys issiasvaivasta? Sanoi, että hän ei usko, että onko se on koko oikea puoli mahasta ja koko jalka on niin kuin semmoinen tulinen kipu. Ja sanoi, että monta kuukautta ollut tämä kipu. Siinä Hosen tulkkinen kanssa laitamme kädet tuon naisen päälle. Kokous on siis jo ohi. Ihmiset on syömässä ja juomassa siinä. Ja rukoilemme siinä kruseidialueen syrjässä. Niin tämä nainen alkaakin oirehtimaan demonihenkeä. Hän rupeaa niin kuin vatkaamaan vähän siinä ja niin kuin semmoinen kramppi tulee hänelle ja sitten hän oksentaa. Huomasin sen, että no niin, tässä on nyt demonihenki kysymyksessä ja sanoin Joselle, hän on espanjankielinen El Salvadorista tullut työtoveri, niin meillä on Josen kanssa ollut sellainen työsopimus lainausmerkeissä, että minä tykkään enemmän niin kuin rukoilla sairasten puolesta ja pelastumisen ja hengen täyteiden puolesta, mutta aina kun pitää ajaa riivaajia ulos, niin minä en oikeasti jaksa vatkata näiden demonihenkien kanssa. Ihan oikeasti. Joku nyt ajattelee, että hyi, mitenkä epähengellistä. No ei siinä mitään hauskaa ole. Ei riivaajien ulos ajamissa ole mitään hauskaa. Niin minä aina Joselle olen sanonut, että aja sinä nyt tämä riivaaja ulos ja minä jatkan tässä eteenpäin. Ja niin sanoin nyttenkin. Sisko rupesi siinä niin kuin kramppailemaan ja örisemään ja oksenti. Ja minä katsoin vaan Joseen, että Jose, että ajappa tämä riivaaja ulos. Seison vaan siinä vieressä ja Jose sitten rukoili vähän aikaa. Tämä nainen vapautui. Paholainen lähti hänestä pihalle. Jose, ahaa, sanoiko äiti, että mulla on aha. On se muuten hieno, että on vaimokokouksessa. Kukaan muu ei ilkeä sano, että on semmoinen valkea kuminauha tuossa huulien välissä. Se on muuten järkyttävä tilanne oikeasti. On itse ollut kokouksessa onneksi kuulijan paikalla. No tosin enhän minä tiedä kuinka monta kertaa olen puhunut saman oireen alla, mutta on muuten järkyttävä tilanne, jos olet lähellä ja näet. Ja saarnaa ja sitten on täällä semmoiset valkeat niin kuin golfpallot molemmissa suun täällä ja sitten tuossa semmoinen valkea kuminauha. On vaikea keskittyä sanaan. Ihan vilpittömästi. Se on ihan sama asia kuin rukouspalvelussa olet ja meillä iäkkäämmillä sanajulistajilla, niin jos on jäänyt pastilit kotiin, niin minä olen tehnytkin sellaisen päätöksen, että minä, jos ei äijä pureskele pastillia rukouspalvelussa, niin enhän minä mene hänen siunattavaksi ollenkaan sitten. No,
Niin inhimillistä touhua tämä on. Mutta Herra toimii siitä huolimatta, vaikka olisikin pahanhajuinen hengitys. Että se ei ole siitä kiinni. No, joka tapauksessa Hose ajoi tuosta naisesta riivaajan ulos ilman mitään dramatiikkaa. Nainen oikaisee selkänsä, alkaa hymyilemään, kasvot kirkkaana. Kysymme sitten, että no, mikä se on tilanne? Sanoi, että oikea puoli vatsasta ja jalka, kipu täysin pois. Olen täysin terve. Siinä sisko sitten näytti vielä, vatkasi sitä jalkansa. Tällä naisella oli paholaisen aikaansaama vaiva. Ja huomaa, Raamattu ei opeta, että kaikki sairaudet ovat jonkun demonin hengen aikaansaamia. Mutta tuolla naisella oli. Ja kun henki lähti, hänet vapautettiin, niin hän siinä samassa myöskin parani. Halleluja. Ja tämä tapahtui siis tässä niin kuin vajaa kuukausi sitten, 2-3 viikkoa sitten Guatemalassa. Jeesus elää! Ja ystäväni, sinä, joka olet tänä iltana tässä kokouksessa, me olemme saman Jeesuksen Kristuksen jalkojen juuressa. Ja sen tähden sinä voit kokea hänen apunsa omassa elämässäsi tänä iltana. Kun vaan katsot Jeesukseen, kun vaan otat vastaan häneltä tulee siunaus, häneltä tulee ihmeet, häneltä tulee pelastuminen, parantuminen, uudistuminen, hengen täyteys. Hän on kaiken hyvän lähde. Halleluja. Voitko sanoa tähän aamenen? Kiitos Jumalalle. Eli menneiden ihmettekojen Jumala. Halleluja. Muuten tähän väliin nytten. Pertti Arpomaa, oletko täällä vielä? Siellä. Tule nopeasti tänne. Juha Rantaojalla, tule nopeasti tänne. Onko Jäppisen Sinikka täällä? Sinikka, tule tänne näin. Mitä mä pyydän teitä tekemään? Minä pidän mikrofonia kädessä. Minä en anna teille mikrofonia. Pertti ja Rantaojalla ovat puhujamiehiä, niin jos niillä antaa mikin, niin tässä käy hyvin. Mutta mä kuulin teiltä tämmöiset kiitosaiheet. Nämä on osa, kaikki nämä asiat on tapahtunut tänä syksynä. Ja yksi tapahtui tänä iltana. Nämä on vain osoituksia siitä, mitä Jeesus tekee. Eli Pertti, kerro sinä, mitä Kuopiossa tapahtui tuossa syksyllä. Marko oli vierailemassa siellä meillä Kuopiossa helluntai-seurakunnassa ja kesken saarnan totuttuun tyylisi latasit tiedon sanat. Täällä on joku, jolla on hyvin vaikea ien tulehdus. No minä otin sen ihan tosissani ja sillä hetkellä noin minuutin sisällä tuo ien tules poistui. Eli annetaan nyt aplodit Jeesukselle, koska hän on tänä iltana täällä. Ja hän tekee edelleen samoja valtavia ihmeitä. Ota vastaan. Amen. Kiitos, veljeni. Sinikka Jäppinen, sinä lähetit mulle Facebook-viestin, oliko se Lahden kokouksen jälkeen? Kerro, mitä sulle tapahtui? No siellä Lahdessa niin oli kokous jo päättymässä ja minä istuin siellä penkillä ja ylisteltiin Herraa, niin Markolle tuli tiedon sanat, että täällä on jollakin varpaat kipeät. Ja mulla oli ollut varpaat kipeät monta kuukautta, niin minua rupesi naurattamaan hirveästi. Marko vielä sanoo näin, että niin hänelle ei ole koskaan tullut tällaista sanomaa. Ja se tuntuu vähän oudolta puhua varpaista, mutta niin hän sanoo sen kuitenkin. Ja minä kohdistin ne omiin varpaisiin ja sen jäljestä ei ole varpaat ollut kipeät. Sielläkään en voinut pitää oikeita kenkiä, koska varpaat oli niin kipeät, niin mulla oli sellaiset avokkaat jalassa. Halleluja, kiitos Sinikka. Kiitos sulle. Herra on hyvä. Juha, tässä on tuore todistus. Joo, mulla on polvet ollut tosi kipeänä, että purana on mennyt paljon viime päivinä ja alamäkiä ei ole pystynyt oikein kävelemään, että on ollut tosi vaikea joululomalla kulkea. Marko sai tuossa ensimmäisessä kokouksessa tiedon sanoa, että polvet niin kuin paranee. Niin mä koin sillä tavalla, että joku olisi ruiskuttanut tänne polviin jotakin nestettä ja siitä lähti kokonaan kipu pois. Onko tullut takaisin vielä? Ei ole tullut takaisin. Aamen. Kunnia Jumalalle. Kiitoksia veljet ja Sinikka. Kiitos Herralle. Kaikki kunnia Jeesukselle. Jeesus elää. Ja Jeesus voi hyvin. Halleluja. Minä muistan tuon Sinikan tiedon sanat. Minua oikeasti hävetti sanoa se. Minä näin semmoisen kuvan ja sitten arvelin, että on järkyttävää jakaa tämmöisiä tiedonsanoja. Tuosta Pertin tilanteestakin muistan, koska se oli poikkeuksellinen. Nimittäin kävi näin, että kesken saarnan mulle tuli tämmöinen kehotus, että Pyhä Henki sanoi, että Marko, lopeta saarnaaminen ja ala laulamaan ylistystä Jumalalle. Ja minä sanoin sitten seurakunnalle, että nouskaa nyt ylös ja
palvokaa Herraa, ja minun pitää laulaa vain yksi palvontalaulu. Mä laulan yhden englanninkielisen laulun, There is a river. Koska joskus, kun minä aina sitä laulan omassa hartauselämässäni, niin minä vaan koen, että voitelu tulee päälle. Ja minä aloin kävelemään siinä lavaa, ja siinä jossain vaiheessa, kun lauloin, niin yhtäkkiä tuli vaan, että ja siellä on jollakin oikein pahalaatuinen ien tulehdus tai joku ien vaiva, parane Jeesuksen nimessä. Ja sitten oli laulut laulun ja Pertti tulee kokouksen lopussa ja sanoi, että niin se ien tulehdus lähti poikkeen. Jeesus on aika ihmeellinen. Ihmeellistä, mitä Jumala voi tehdä. Ja nyt huomaa, kun minä kerroin tämän. En minä kerro tätä siksi, että ajattelisin, että oho, onpa Selkomaa erikoinen kaveri. En ole. Me olemme kaikki armosta pelastettuja. Ja kaikki armon lahjat ovat jokaisen meidän ulottuvillamme. Pyhä Henki toimii meissä kaikissa Jumalan lapsissa. Hän virtaa meissä kaikissa ja tänäkin iltana, kun me rukoilemme, niin jos koet kehotusta, että sulla on sellainen puoli tuttava vaikka vieressä ja Pyhä Henki rupeaa kuplimaan sisälläsi ja sanoo, että rukoile tuon naapurin puolesta, että hän vaikka parantuisi. Tai rukoile naapurin puolesta, että hän vaikka täyttyisi Pyhällä Hengellä. Kun sen teet, olet kuulijainen Herralle, niin Jumalan voima seuraa aina kuulijaisuutta. Aina. Halleluja. Siksi ihmeitä voi tapahtua sinun kauttasi tänään. No niin, menneette ihmettekojen Jumala. Toinen asia, jakeessa 18 sana sanoo, älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Samalla kun Jumala sanoo, että muistelkaa menneitä, niin heti hän sanoo myöskin, että älkää. Älkää muistelko menneitä. On asioita, joita meidän ei tule muistella. Numero 1, älä muistele entisiä lankeemuksiasi, äläkä syntejäsi. Kiiruhdan ristin luokse. Sielun vihollisella on suuri strategia ja taktiikka Jumalan lapsia ajatellen. Ja se on se, että hän pitää meidät alas painettuna sillä, että hän ensiksi saattaa meidät lihamme kautta lankeamaan syntiin. Ja sitten hän muistuttaa meitä näistä ennen tehtävistä synneistä. Ja kun Jumalan henki alkaa täyttämään sinua ja Herra haluaa viedä sinua syvemmälle hänen kirkkaudessansa, hänen voimassansa, hänen voitelunsa ilmenemisessä, niin mitä paholainen tekee? Paholainen maalaa sinun mieleesi muistikuvat lankeemuksen päivistä, heikkoutesi päivistä, synnin päivistä, niistä päivistä, kun sinulla ei ollut voimaa vastustaa paholaista. Ja sitten paholainen sanoo, katso, ei Jumala voi sinua käyttää, koska sinä olet niin huono ja sinä olet niin syntinen. Mutta Raamattu sanoo, älä entisiä muistele, älä menneistä välittä. Miksi? Siksi, koska Jeesuksen veri on todellisesti veri, joka puhdistaa kaikesta synnistä. Halleluja. Ilman tuota verta me emme voisi palvella Jumalaa. Ilman tuota verta Jumala ei voisi käyttää ketään meistä. Ei sinua, minua eikä ketään muutakaan. Vaan koska Jeesuksen veri on todellisuutta, siksi me voimme tänä päivänä seistä rohkeasti, palvella rohkeasti, ylistää ja palvoa Jeesusta rohkeasti. Ja tämän veren kautta, kun sielun vihollinen tuo menneitä asioita sinun eteesi, sinä voit tulla Jeesuksen eteen, ottaa verenpuhdistuksen ja sanoa sielun viholliselle, mutta kun Jeesus kuoli ristillä, mutta kun Jeesus vuodatti verensä minun tähteni, mutta kun se, joka on Kristuksessa, on uusi luomus, se mikä on vanhaa, on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut. Halleluja. Käänny vaikka naapurin puoleen ja sano, että pastori puhuu asiaa. Ja jos et kokenut, että tämä oli paikkansa, niin nyt on luvallista puhua puolitotutta. Pastori puhui asiaa. Ihmeellinen on Jeesuksen veri. Ja tämä sanoma on sinulle, joka olet langenut syntiin. Tänään Jeesus kutsuu tuhlaaja poikia ja tuhlaaja tyttäriä. Tänään Jeesus kutsuu sinua, joka olet sidottu helmasynteihin. Julkisesti näyttää, että asiat on hyvin, mutta syvällä sydämessäsi tiedät, että sinut on sidottu. Älä menneitä muistele, älä entisistä välitä. Jumala luo uutta veren kautta. Hän haluaa vapauttaa sinut ja luoda sinut uudeksi. Halleluja. Kolmas asia. Jumala on uusien alkujen Jumala. Katso, minä teen uutta.
nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Kun Jumala aloittaa uudistavan työnsä meidän elämässämme, me ihmiset joskus ajattelemme, että sen pitäisi tulla jotenkin dramaattisesti tai jotenkin erikoisella tavalla näkyvästi. Kaikki uusi Jumalan työ alkaa hyvin pienestä. Sinapin siemen, tätä kuvaa Raamattu meille käyttää. Ja tänä iltana, kun me olemme tässä Jumalan kasvojen edessä, Jumalan pyhä henki, nytkin tälläkin hetkellä, kun sanaa saarnaan, niin pyhä henki jakaa siemeniä taivaasta sinun henkeesi. Kuulet fyysisillä korvillasi nämä sanat, mutta henkeen pyhä henki voi pitää ihan omaa saarnaansa. Henkeen pyhä henki puhuu asioista, joita hän tahtoo sinun kohdallasi eheyttää ja sinua parantaa ja luoda uutta. Se lähtee siitä, että otat vastaan sen impulssin, sen siemenen, totuuden, jyväsen hengen maailmoista ja ojentaudut sen mukaisesti. Siitä alkaa uudet asiat, uudet ihmeet versomaan sinun kohdallasi. Uuden alun Jumala. Et sinä ansaitse Jumalalta mitään. En minä ansaitse Jumalalta mitään. Mutta Jeesuksen, Kristuksen veren kautta me saamme ottaa taivasta vastaan ylivuotavasti. Ylivuotavasti. Älä siis katso siihen, kuka olet, mitä olet, minkälaiset ansiot sinulla on. Vaan katso Jeesukseen ja sen tähden anna Jumalan luoda sinut uudeksi. Anna Jumalan uudistaa sinua. Anna, tee tänä iltana päätös, jos olet vaeltanut erämaassa, niin tee tänä iltana päätös, että minä astun, Herra, sinun eteesi. Minä otan vastaan sinulta uuden elämän. Minä otan vastaan sinulta anteeksi antamukseen ja sitten vaella siinä. Profetian sanojen kanssa on sellainen tilanne, että me joskus ajattelemme näin, että kun Jumala antaa profetian sanan, niin sitten me toimimme ikään kuin näin. Eli profetian sana Uudessa testamentissa on sitä, että joku ihminen täynnä pyhää henkeä puhuu rakennukseksi, kehoitukseksi, lohdutukseksi yksilöihmiselle tai Jumalan seurakunnalle. Ja joskus me toimimme näin, että kun kuulemme profetian sanan, joku joka tulee meidän luoksemme ja sanoo sen henkilökohtaisesti, tai sitten täältä julkisesti profetoidaan Jumalan sana. Me monesti ajattelemme näin, että no pistetään kädet taskuun, ja sitten odotetaan. Katsotaan nyt, että mitä tälle profetian sanalle tapahtuu. Odotetaan ja katsotaan, että toteutuuko tämä profetia. Uusi testamentillinen profetia, joka menee tuohon kategoriaan rakennukseksi, kehoitukseksi ja lohdutukseksi, ne on ehdollisia profetioita, joka vaatii meidän yhteistyötämme. Sen, että me astumme toteuttamaan sitä, minkä Jumala on meille sanonut. Jos me koemme, että se on sanan mukaista ja koemme, että sisimmässä Jumalan henki meissä yhdistyy tuohon ja vahvistaa tuon sanoman. Sen tähden, kun Jumala on puhunut sinulle asioista, että mitenkä elämäsi tulee menemään eteenpäin, kuinka Jumala sinua käyttää, toimi sen mukaisesti. Usko Jumalan sanaan. Kun luet Jumalan sanaa, usko, mitä on kirjoitettu. Kun sinulle profetoidaan, että Jumala siunaa sinua näillä ja näillä asioilla, ala toimimaan sen mukaisesti. Ja tulet huomaamaan sen, että Jumala on sanojensa takana. Minäkin olen saanut monia profetaalisia sanoja. Ja tiedättekö, nykyään minä teen näin, että kun hiljaa kuuntelen ja ajattelen, että olikohan tuo nyt Herrasta vai pitsasta. Sitten jos totean, että no tämä oli Herrasta, minä alan toimimaan. Ja tiedättekö esimerkiksi nyt tässä, kun seison tänä iltana, ennen tälle matkalle lähtöä vanhemmistoveljemme Mauri, voi olla jopa niin, että jos tämä menee striiminginä, niin Mauri voi olla vaikka parasta aikaa katsomassa hyvässä lykyssä. Ennen matkaa Mauri soittaa minulle, Mauri Tiilikainen, vanhemmistoveljemme Thunder Bay Salmista, ja hän sanoi, että kuule pastori, että minä haluan rukoilla sinun puolestasi. Ja Jumala on antanut Maurille sellaisen lahjan, että hän näkee näkyjä. Monta kertaa näkee sen, mitä Jumala tekee. Ja hän sitten sanoi monia asioita, mitä täällä tämän illan aikana Herra tulee tekemään. Mutta yhden asian hän sanoi, Marko, minä näen, että kun sinä olet siinä lavalla julistamassa sanaa, niin semmoinen taivaasta tuleva kohdevalo
on suoraan sinun päälläsi. No se nyt ei, en usko, että Mara näitä meinasi. Mä sanon, että Jumalan kirkkaus on sinun päälläsi. Jumalan kirkkaus, minä näin kuinka taivaasta tuleva Jumalan kirkkauden spottivalo on sinun päälläsi. Operoi tämän kirkkauden alla. Minä olen sen verran lapsenmielinen. Minähän uskon, mitä Mara minulle profeetoi. Ihan oikeasti. Minä uskon, mitä vanhemmiston veljeni, työtoverini Mara profeetoi. Ja minä lapsenomaisesti seison tässä nyt tänä iltana. Ja kiitos Jeesus, että kirkkautta on tässä minun päälläni. Kiitos siitä taivaallisesta spottivalosta. Ja nyt joku ajattelee, että no eipä ollut kovin hengellistä. Oh, kyllä on. Se on hengellistä, että sinä uskot lapsenomaisesti, mitä Jumala puhuu. Eräs Jumalan profeetta, Leo Niemelä. 5 vuotta sitten ollaan telttakokouksessa Kauhajoella. Leo tulee ja profeetoi minulle ja sanoi tämmöiset sanat. Marko, minä näen, se oli julkinen profeetia mikrofonin takaa, sanoi, että Marko, minä näen, että sinä tulet kiertämään ympäri maailmaa. Ja tuhannet ihmiset tulevat parantumaan sairauksistaan, monet hyvin vaikeistakin sairauksista. Minä olen niin lapsenomainen, että minä uskon pastori Leo Niemelän profeetian. Niin. Toimin sen mukaisesti. Ihan oikeasti. Pistäkää silmät vähän aikaa kiinni. Olisi hyvä, kun näkisi tuon screenin itse. Onko kuulijoilla nyt helpompaa tässä eturivissä? Hyvä. No niin. Niin, minä olen niin lapsen oman, että minä uskon tuohon sanomaan. Minä toimin sen mukaan. Esimerkiksi tänä iltana, kun me pidämme kokouksen, niin minä muiden rukouspalvelijoiden rinnalla rukoilin ja minä odotan, että Herra toimii oman lupauksensa mukaisesti. Koska Jeesus voi, Jeesus pystyy ja kykenee. Vielä ei ole ollut yhtään kokousta, missä kaikki olisi parantuneet, mutta minä uskon, että jonain päivänä tulee sellainen kokous. Mulla on Herran sana siitä, että kaikki sairaat kokouksessa paranee. Eikä se ole mitään yltiöpäisyyttä, koska Jeesus voi. Ja tiedättekö sen tähden tänäkin iltana, kun me olemme koolla täällä Tampereen areenalla, niin minä lapsenomaisesti uskon Jeesukseen. Ja rukoilen ja odotan, että Jumala koskettaa kaikkia muiden kanssa tässä. Eikö mahtava asia? Ja nyt mieti omaa elämääsi, Jumalan sanoja, joita joku Jumalan palvelija on rukoillut puolestasi, profeetoinut puolestasi, joku näkyy, joka on nähty sinun kohdallasi. Ota tänään, tämän vuoden 2012 lopussa, ne sanat, niin kuin Markus, väkeviä asioita Jumala on sulle puhunut. Kerrot mulle sen Mark Dupontin profeetian, mitä hän profeetoi silloin joitakin vuosia sitten sinun kohdallasi ja juoksentelit suuren voiman vallassa siinä kokouksessa. Ota se sana ja muistuta, että ota tänä iltana vuoden lopussa se sana ja tuo Herralle, Herra, sinä puhuit minulle tämän, minä vaellan siinä sanassa ja kaikissa niissä sanoissa, mitä Jumala on sinulle puhunut. Ota se sana ja vaellan niiden mukaisesti lapsenomaisessa uskossa ja mitä tapahtuu? Yllätyt positiivisesti, halleluja. Jumala on uutta luova Jumala. Ja tänä iltana oikein haluan julistaa tälle rakkaalle kotimaalleni Suomelle. Alkakoon Suomessa uusi, vieläkin voimakkaampi herätyksen aikakausi. Alkakoon Suomessa vieläkin voimakkaampi hengen vuodatuksen aikakausi. Alkakoon Suomessa vieläkin suurempi elonkorjuun aikakausi. Ja minä pyydän sinua, sisareni ja veljeni, ollaan yhteisrintamassa tässä. Rukoillaan suuria Jumalalta, odotetaan suuria ja yritetään suuria Jumalan puolesta. Näin aikana William Carey, lähetyssaarnaaja, totesi kuolemattomassa lauseessaan. Koska Jumala voi, Jumala pystyy ja Jumala kykenee. Hän on uusien alkujen Jumala. Mutta neljäs asia, mikä tässä Jumalan sanassa on, on se, ota virta vastaan ja juo. Kuuntelepa, mitä sana sanoo. Minä teen tien autiomaahan virrat aavikolle.
antaakseni kansani minun valittuni juoda. Halleluja. Jumalan henki on täällä. Pyhä henki on täällä. Ja Kristuksen Jeesuksen sovintoveren kautta sinä voit ottaa lapsen omaisesti vastaan ja täyttyä hengellä. Sinä et tarvitse mitään profetian sanaa siitä, että taivaallinen kirkkauden spottivalo on sinun päälläsi. Sinä et tarvitse mitään profetian sanaa siitä, että nyt Jumalan virta tulee siellä sinun päällesi. Sinä aviopari, jolla on vaalea paita molemmilla siellä, Jumalan, juuri te, jotka vilkutatte, Jumalan virta tulee teidän päälle, niin täyttykää ja juokaa. Te ette tarvitse näitä sanoja, koska Jumalan virta on jo täällä. Herra odottaa vain sitä, että me otamme vastaan ja juomme ja me täytymme. Halleluja. Kuinka moni haluaisi täyttyä? Kuinka moni haluaisi hypätä Jumalan hengen virtaan tänä iltana? Kuinka moni haluaa kokea uuden Jumalan voitelun tänä iltana? Halleluja. Hän on tässä. Hän on täällä. Pyhä henki on jo täällä. Sinun ei tarvitse odottaa sitä, että alkaa tuntumaan. Vasemmalla puolella mahalaukkua alkaa iho nousemaan kananlihalle. Nyt tämä on merkki, että voitelu on päälläni. Et tarvitse. Sana sanoo. Missä kaksi tai kolme on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellänsä. Sana sanoo, jos jonkun on jano, niin tulkoon hän minun tyköni ja juokoon. Ja käy niin kuin Raamattu sanoi, että hänen sisimmästään on virtaileva elävän veden virrat. Ja tämän Jeesus sanoi pyhästä hengestä. Hän on täällä nyt. Hän on täällä virtailemassa. Ja hän vaan kehottaa sinua, että hyppää virtaan ja juo. Hyppää virtaan. Ja täytyy hyppää virtaan ja uudistu, hyppää virtaan ja ota vastaan se, mitä Jeesus Kristus henkensä toiminnan kautta haluaa sinulle antaa. Halleluja. Sinä, joka et usko Jeesukseen Kristukseen, Jeesus kuoli sinun puolestasi Golgatan ristillä. Koko evankeliumin keskeisin asia on se, että Jumala lähetti poikansa maailmaan, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Keskeisin asia on se, että Jeesus kärsi ja kuoli sinun tähtesi, niin että sinä voisit saada syntisi anteeksi, etkä eräänä päivänä joudu helvettiin, vaan pääset Jumalan taivaaseen. Ja tänä iltana Jeesus kutsuu sinua. Hän sanoo sinulle, tule minun tyköni, sinä työtä tekevä ja raskautettu. Minä annan sinulle levon. Minä annan sinulle sun syntisi anteeksi ja minä puhdistan ja pelastan sinut, vapautan sinut. Ja Jumalan palvelijana mä kutsun sinua Jeesuksen Kristuksen tyköä. Saanko pyytää kaikkia täällä olevia ystäviä nousemaan ylös Jumalan pyhässä läsnäolossa? Kiitos Jeesus. Mä pyydän nytten, että kaikki täällä salissa olevat uskovat ihmiset, niin ala rukoilla. Rukoile nyt sitä, että pyhä henki laskeutuu niiden päälle, jotka eivät Jeesusta Kristusta tunne pelastajana ja vapahtajana. Mä tulen hetken kuluttua esittämään alttarikutsun. Hetken kuluttua pyydän joka puolelta täältä salia sinua, joka tarvitset saada syntisi anteeksi, sinua, joka tulet tänä iltana Jeesuksen luokse. Tahdot saada Jeesuksen sydämeesi pelastajana, vapahtajana. Mä kutsun sinua Jeesuksen puolesta, että ole rohkea tänään ja ei vielä, mutta hetken kuluttua lähden liikkeelle. Tule seisomaan tänne salin etuosaan. Me rukoillaan sun puolesta, että Jeesus pelastaa sut. Me rukoillaan sun puolesta, että Jeesus antaa sulle sun syntisi anteeksi. Ei se ole helppoa käppäillä salin eteen, mutta kaikki muut laittaa täällä silmät kiinni. Ja mä pyydän, että tule tänä iltana ja anna Jeesuksen pelastaa itsesi. Mä pyydän jo tässä vaiheessa noita ystäviä, sielunhoitoavustajia, jotka rukoilee erikoisesti uskoon tulevien puolesta. Mä pyydän teitä jo tulla seisoo tänne salin etuosaan. Kiitos Jeesus. Kutsu, jonka kohta esitän. Tämä on siis sinulle.
joka tarvitset saada syntisi anteeksi. Joko ensimmäistä kertaa elämässäsi, että pyydät Jeesus, tule mun sydämeeni. Minä haluan tänään ottaa vastaan armon. Tahdon tulla Jumalan lapseksi. Mutta on myöskin tähän sisältyen toinen kutsu. Ja se on kaikille niille, jotka koet, että sun usko, olet menettänyt uskon, olet kenties luopio tai kylmettynyt reilusti ja haluat tänään palata Jeesuksen tyköön. Myöhemmin, huomaa, myöhemmin tänä iltana me rukoilemme vielä muiden asioiden puolesta, mutta nyt on pelastuskutsun aika. Taivaallinen Isä, pyydän, että kaikki suljetaan nyt silmät täällä salissa. Jumalan lapset, rukoilkaa. Rukoilkaa Pyhän Hengen työtä. Pyhänkin näyttää todeksi synnin, vanhurskaan ja tuomioon. Herra Jeesus, sä näet kaikki miehet ja naiset, pojat ja tytöt, nuoret ja vanhat tässä salissa, Tampere-areenalla tänä iltana. Jeesus, sinä tiedät, kuinka moni tarvitsee tänään pelastusta. Ja pyydän, Pyhä Henki, tee ihme tänä iltana. Niin, että ne, jotka tässä salissa eivät ole vielä pelastuksessa sisällä, tänään he rientävät, tulevat Jeesus sinun luoksesi. Ja Herra, kiitos siitä, että taivaassa on suuri juhla, kun yksi syntinen kääntyy. Yksi syntinen tekee pelastukseen. Kiitos Jeesus. Ja nyt mä pyydän, että kun kaikki uskovat silmät kiinni rukoilee, niin sinä, joka sun rukous on, Jeesus, anna mulle mun syntini anteeksi. Minä tarvitsen pelastusta. Tarvitsen tulla Jeesuksen luokse. Mä pyydän sinua, tule nyt tänne salin etuosaan seisomaan. Lähde liikkeelle välittömästi Jeesuksen nimessä. Tule ja vastaanota Jeesus Kristus sun pelastajana ja vapahtajana. Ole hyvä, tule tänne reilusti. Tule tänne rohkeasti. Jos sulla on vierustoveri sellainen, joka tiedät, että hän ei ole uskossa, niin voit vaikka puukata häntä kylkeen ja sanoa, että kuule, lähdetäänkö porukalla? Lähdetään pelastumaan. Sinua kutsutaan. Ole hyvä. Sinua odotetaan. Ole hyvä. Täällä uskovat, pitäkää silmät kiinni. Sieltä tulee Jeesuksen nimessä. Tervetuloa. Tulkaa vaan tänne. Meillä on mihinkään kiire. Pelastuskutsu on kaikkein tärkein asia tänä iltana. Ole hyvä ja tule tänne. Tule pelastumaan Jeesuksen nimessä. Tule vastaan ottamaan Jeesus Kristus. Tule. Jos sä oot täällä ja et tunne Jeesusta, älä jätä tätä tilaisuutta ohitsesi ja älä mene kadotukseen eräänä päivänä, vaan anna Jeesuksen puhdistaa sinut.